No niin, moikka moi siellä vastaanottimien äärellä. Ilmeisesti ääni kuuluu ja kuva näkyy. Ja reagoikaa nopeasti tuonne viestikenttään, jos jommassa kummassa ilmenee ongelmia. Mutta aloitetaan sitten pikkuhiljaa. Eli tervetuloa webinaariin, kasvisvebinaariin. Meillä on nyt tulossa jännittävä jatko-osa sarjasta Innostu kasviksista. Eli aihettahan käsiteltiin tuossa jo tammikuussa. Silloin oli siis Innostu kasviksista ykkönen. Ja silloin käsiteltiin sitä, että miten lisätä kasviksia ruokavalioon ja millaisia eri käyttötapoja kasviksilla voisi olla. Ja nämä molemmat aiheethan oli tosi niin kuin semmoisia ajankohtaisia ja hyödyllisiä, kun suomalaisethan ei syö ehkä ihan riittävästi kasviksia siihen suositukseen nähden, eli siihen puoleen kiloon nähden, vaan yksi viidesosa noin suomalaisista syö riittävästi. No mun tämän illan tarkoitus on vähän lisätä teidän innostusta siihen, että miksi niitä kasviksia kannattaisi syödä. Ja tänään illan aiheena on se, että mitä ne kasvikset siis sisälsikään ja miksi ne oikeastaan on terveellisiä tai mitä siitä tiedetään. Ja sitten toisaalta, että onko niissä kasviksissa jotain uhkia, onko ne vaarallisia, pitääkö niitä pelätä. Eli mun nimi on Anna Kara, mä oon Sydänliitossa ravitsemusasiantuntijana ja tervetuloa seuraan tähän tunnin verraksi. No niin. Ja tässä vielä meidän aiheet lyhyesti näkyvissä. Ja sitten mennäänkin tähän näin, että mitä kasvikset sisältävät. No niin, lähdetään siis liikkeelle tämmöisestä kuvasta, missä näkyy aika paljon erilaisia kasviksia ja on tämmöistä niin kuin kasvisjaottelua. Ja tosiaan kasvikset on aika laaja ja monenkirjava joukko, ja se vähän riippuu, että mistä suunnasta tätä koko aihetta lähestytään, että miten niitä sitten määritelläänkään. Että on eri asia, vaikka jos tätä aihetta mietitään jonkinnäköisestä niin kuin biologisesta näkökulmasta tai jotenkin kasvisukujen näkökulmasta. No tänä iltana me mietitään tätä asiaa ihan ravitsemustieteellisestä näkökulmasta ja terveyden näkökulmasta, ja silloin ja siinä tapauksessa mä olen halunnut tuoda teille esille lähinnä sen, että näitä kasviksia on aika paljon ja niitä on aika monenlaisia. Ja kaikkia näitä ei tarvitse syödä ja kaikista näistä ei tarvitse pitää. Mutta ehkä enemmänkin se, että lähtisi etsimään, mistä näistä mahdollisesti voisi pitää, minkä maku puhuttelee itseä ja toisaalta sitten, että mitkä kasvikset on semmoisia, että esimerkiksi maha kestää hyvin ja ei tule allergioita ja näin edespäin. Yleensä jokaiselle löytyy muutamia kasviksia, mitkä sopii ja mitkä tuntuu hyvältä. Ja niitä kannattaakin sitten alkaa syömään. No, kuten äsken näitte, niin niitä kasviksia on vaikka kuinka paljon ja erilaisia. Eli ne on aika semmoinen monenkirjava joukko. Mutta ravintosisällöllisesti ja tavallaan niin kuin ravitsemustieteellisestikin niistä löytyy jotain yhteneväisyyksiä. Ja käydään niitä nyt tässä vähän läpi. No, ensinnäkin siis se, että kasviksista suuri osa on vettä. Ehkä kaikista vesipitoisimpia tai vesipitoisin kasvis mahdollisesti, varmaan vesimelonin rinnalla on kurkku. Kurkusta noin 97% vettä. Eli tosi paljon siitä on vettä. No sitten porkkanassakin, joka tuntuu aika kuivalta tavaralta, niin siitäkin on 80-90% vettä. Ja banaanissa ja avokaadossa, missä sitten taas esimerkiksi avokaadossakin on paljon rasvaa, niin niistäkin yli 70% on vettä. Ja tämä jo yksistään selittää sen, miksi niinku kasvikset on toisaalta niinku hyödyllisiä, ja toisaalta tämän seuraavat pointit tässä, että ne on vähän energisiä, ja tavallisesti niissä on vähän rasvaa ja proteiinia ja myös vähän hiilihydraattia. Se on ihan luonnollisesti sen takia, että kun niissä on paljon vettä, niin niissä on pakko olla aika vähän näitä muita. Ja sitten toisaalta se, että onko tässä kasviksessa sitten
se loppuosa, onko se rasvaa vai proteiinia vai hiilihydraatteja ja missä suhteessa, niin se riippuu ihan kasviksesta itsestään. Aika usein se loppuosa on valtaosin hiilihydraatteja, mutta sitten on joitakin poikkeuksia, kuten se avokaado, jossa on aika paljon rasvaa. Ja sitten tämmöisissä valkokasveissa esimerkiksi on aika paljon proteiinia. Sitten näiden energiaravintoaineiden, eli näiden äsken mainittujen lisäksi, kasviksissa on sitten myös erilaisia vitamiineja ja kivennäisaineita ja fytokemikaaleja. Ja mitä nämä käytännössä on ja mitä hyötyä niistä on, niin palataan siihen sitten hetken kuluttua. Ja käsitellään seuraavaksi ensin vähän tämmöisiä niin kuin yksityiskohtia näistä ravintoaineista, joitakin yksityiskohtia. No, kasvikset proteiinilähteinä. Kun ollaan täällä Euroopassa ja länsimaisen kulttuurin piirissä, niin yleensä meille proteiini tarkoittaa jotain maitotuotteita tai lihaa tai kananmunia, tämän tyyppisiä elintarvikkeita, ja mielletään, että niistä saadaan helposti proteiinia. Ja se on ihan siis paikkaansa pitävää. Niistä ne onkin hyviä proteiinilähteitä. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö kasviksissa olisi proteiinia myöskin. Niissä on vähän riippuen kasviksissa, niissä on eri verran, mutta esimerkiksi tämmöiset herneet ja pavut ja kaalit, niin ne on myös aika hyviä proteiinilähteitä. Tuossa voi sitä eroa vertailla, että kun noissa tämmöisissä tuoreissa herneissä tai pavussa tai erilaisissa kaaleissa on se noin 5 grammaa 100 grammassa, että jonkin verran, mutta toki jos lihassa on yli 20 grammaa 100 grammassa, niin onhan siinä eroa. Ja sitten se, mikä tekee näistä kasviksista asteen verran monimutkaisempia proteiinilähteitä, on se niiden aminohappokoostumus. Eli proteiinit rakentuvat aminohapoista, ja ihmisetkin tarvitsevat näitä aminohappoja. Ja on tietyt välttämättömät aminohapot, mitä me tarvitaan. Ja kasviksissa, niin niissä on aina jossain kasviksessa on yhtä aminohappoa ja toisessa kasviksessa on sitten toista aminohappoa ja näin edespäin. Ja jos kasvisruokavaliossa haluaa saada näitä proteiineja monipuolisesti, niin silloin se tarkoittaa myös sitä, että niitä kasviksia ja sen lisäksi viljavalmisteita pitää syödä monipuolisesti. Elikkä tämä kuulosti ehkä vähän hankalalta, mutta summauksena lähinnä se, että proteiinisaannin kannalta niin kasvisruokavalion tulee olla monipuolinen, mutta toisaalta siis niin terveellisen ruokavalion yleensäkin pitäisi olla, että se ei sillä tavalla niin kuin muuta mitään. No, sitten ehkä tähän vielä lisäyksenä, nyt puhuttiin tämmöistä tuoreista kasviksista, niin sitten on nämä kuivatut pavut ja linssit ja tämmöiset soijapaputuotteet, ja nehän on äärimmäisen hyviä proteiinilähteitä. Niissä täytyy tosissaan muistaa se, että kun käyttää tämmöisiä esimerkiksi kuivattuja papuja, niin ne täytyy, niissä on yleensä pakkauksessa ohje, että miten se täytyy käsitellä se tuote. Aika usein se tarkoittaa sitä, että papu pitää liottaa ja sen jälkeen keittää. Ja tämä johtuu siitä, että tuommoinen liottamaton ja keittämätön papu sisältää suolistolle semmoisia haitallisia lektiinejä. Ja sitten kun ne keittää, niin se kyseinen aine sitten hajoaa sieltä tuotteesta. Mutta että tosissaan näiden tuorekasvisten lisäksi on sitten vielä näitä kuivattuja erilaisia paputuotteita. Ja ne on sitten oikein erinomainen proteiinilähde pienellä vaivan näöllä. Yleensä kun puhutaan kuidusta, niin puhutaan myös kasviksista. Ja hyvä niin, koska kasvikset sisältävät kuitua. Mutta se on ehkä niin kuin hyvä huomioida, että kasvikset on hyviä kuidun lähteitä, eli melkein joka kasviksessa on kuitua, mutta ne eivät ole niin kuin erityisen runsaskuituisia.
Käytännössä siis monessa kasviksessa on alle 6 grammaa 100 grammassa kuitua. Ja tähän voi niin kuin vertailuksi kertoa sen, että esimerkiksi vaikka jossain paahtoleivässä, tämmöisessä sekapahtoleivässä on helposti se 6 grammaa 100 grammassa kuitua, jossain ruisleivässä saattaa olla helposti yli 10 grammaa 100 grammassa kuitua. Eli vaikka suhteessa nyt tämmöiseen leipään tai puhumattakaan sitten muista viljavalmisteista, niin kasvikset ovat ehkä kohtuu pieni kuidun lähde. Ja tuossa alla on sitten vielä kuituvertailua vähän niin kuin todentamaan tätä kuidun saantia kasviksista. Ja tässä näkee sen, että sekä porkkanasta, että omenasta, että appelsiinista saa kuitua ihan oikein mukavastikin, mutta ehkä sitten niin kuin näistä hyviä täydentämään viljavalmisteita kuidun lähteenä. Ainoana kuidun lähteenä kasviksia saa syödä melko paljon. Mutta toisaalta onneksi nämä kuidut eivät ole kasvisten ainoa hyvä puoli, että niissä on lukuisia muita hyviä puolia, minkä takia niin kuin kasviksia kannattaa suosia. Kuten vitamiinit ja kivennäisaineet. Eli vitamiinit ja kivennäisaineet on sellaisia ravintoaineita, mistä ei saa energiaa, mutta ne on silti ihmiselle välttämättömiä. Eli me ei pärjätä ilman, että me saadaan ruoasta jotain tiettyjä vitamiineja ja kivennäisaineita. Me ei saada niitä liian vähän, eikä me saada niitä liikaa, vaan meidän täytyy saada niitä kohtuu sopivasti. Ja onneksi elimistö on tässä aika fiksu, että se osaa sitten säädellä myös sitä saantia. Ja kasvikset on ihan erinomaisen monipuolisia vitamiineja ja kivennäisaineiden lähteitä. Niiden sisältämiä vitamiineja ja kivennäisaineita on tosi monia, mutta semmoisia niin kuin hyviä lähteitä ne on C-vitamiinille, folaatille ja kaliumille. Ja nämä on ihan tavallaan erityisesti toi C-vitamiini ja folaatti on semmoisia, että C-vitamiini ensinnäkin niin kasvikset on oikeastaan ainoa C-vitamiinin lähde ja sikäli niin kuin tärkeitä C-vitamiinin kannalta. Ja sitten taas folaatti on semmoinen, että suomalaiset saa liian vähän folaattia, jolloin kasvisten syönti on sen kannalta myös hyvin olennaista. Kaaliumia me saadaan ruokavaliosta kyllä aika runsaasti ja mukavasti, mutta kasvikset ovat sen hyvä lähde myös. Sitten mun omasta mielestä kasviksien ehkä semmoinen hauskin puoli saattaa liittyä joko näihin fytokemikaaleihin tai ehkä vaan semmoiseen niin kuin tavallaan mystiikkaan niiden kasvisten ympärillä. Eli siihen, että tiedetään, tällä hetkellä tiedetään tosi varmasti, että ne tekee hyvää terveydelle ja hyvää ihmiselle, mutta läheskään niitä kaikkia niin kuin mekanismeja, millä tavalla ne tekee hyvää, niin ei tiedetä. Että ne ei välttämättä ole esimerkiksi noissa vitamiineissa tai kuiduissa, mitä edellä mainittiin. Ne saattaa johtua fytokemikaaleista tai sitten ei, mutta fytokemikaaleja tutkitaan joka tapauksessa tällä hetkellä aika paljon, että selittääkö ne kasvisten terveellisyyttä. Ja mitäs nämä fytokemikaalit on? Ne on tämmöisiä kasveissa esiintyviä pieniä kemiallisia yhdisteitä, ja ne ei ainakaan tämänhetkisen tiedon mukaan, niin ne ei ole ihmisellä mitenkään välttämättömiä, toisin kuin noi vitamiinit ja kivennäisaineet. Eli me ei ehkä välttämättä tarvita niitä, mutta vaikuttaa siltä, että me monella tavalla hyödytään niistä kuitenkin. Ja se, mitä nämä kasviksissa tekee nämä fytokemikaalit, niin niillä on tosi monenlaisia erilaisia tehtäviä. Että ne esimerkiksi antaa värin kasveille, on vaikkapa porkkanassa beta-karoteeni, joka antaa sille väriä. Sitten taas jossain mustikassa tai punajuuressa on sitten toiset värit ja toiset yhdisteet antamassa näitä erilaisia kirkkaita ja ihania värejä. No sitten nämä fytokemikaalit, jotkut niistä tuottaa makuja ja aromeita,
niihin kasviksiin. Sitten ne saattaa olla näiden kasvisolujen rakennusosia. Ja sitten taas toisaalta ne voi myös vaikka suojata esimerkiksi UV-valoa vastaan. Eli niillä voi olla tosi monenlaisia tehtäviä siellä itse kasvissa. Ja samalla lailla niillä voi olla tosi monenlaisia erilaisia tehtäviä myös ihmisen elimistössä. Ja muutamina esimerkkeinä tämmöistä niin kuin fytokemikaaleista, jotka tiedetään, ja joita tiedetään, että niillä on myös jotain vaikutusta ihmisen elimistöön, niin voidaan esimerkiksi antaa just tämä, tai voidaan sanoa, että nämä karotenoidit, jotka on esimerkiksi sitten A-vitamiinin esiasteita meidän elimistössä. Eli ne on kasveille, ne tuottaa väriä, meillä ne on A-vitamiinin esiasteita. Kaaleissa on sitten puolestaan tämmöisiä makuaineita, glukosinolaatteja, jotka sitten tosissaan antavat tietyn maun sille kaalille. Ja sitten taas toisaalta tutkitaan sitä, että onko niillä jotain syöpää ehkäiseviä ominaisuuksia ihmisillä. Ja sitten on monelle varmaan aika tutut kasvisterolit ja stanolit, jotka toimii kasvissa solun rakennusosina. Ja sitten taas ihmiselimistössä tiedetään, että ne vähentää kolesterolin imeytymistä ja siten auttaa laskemaan kolesterolia. Tässä vaan muutamia esimerkkejä. Noita fytokemikaaleja on tosi lukuisia. Ja toisaalta, että niillä kaikilla ei ole välttämättä mitään merkitystä ihmiselimistössä. Jotkut saattaa olla jopa haitallisia. Ja sitten saattaa olla useita, jotka ovat hyödyllisiä. No sitten, aika tämmöisenä ilmeisenä jatkona äskeiseen, eli mitä ne kasvit sisältävät, niin miksi kasvikset ovat terveellisiä. Ja oikeastaan äsken sitä nyt vähän jo sivuttiinkin. Mutta mennään kuitenkin askel taaksepäin. Eli miten kasvikset edistävät terveyttä? No ne siis sisältää välttämättömiä ravintoaineita, kuten tuli todettua, nämä vitamiinit ja kivennäisaineet. Ja kasvikset on myös siitä hyviä vitamiinien ja kivennäisaineiden tämmöisiä isäntiä tai niitä, mitkä, näitä elintarvikkeita, mitkä sisältää vitamiineja ja kivennäisaineita, että näistä voidaan sanoa, että nämä on niin kuin ravintoainetiheitä, nämä kasvikset. Tämä tarkoittaa siis sitä, että niissä on vähän energiaa, mutta paljon ravintoaineita. Että on monia elintarvikkeita, missä saattaa myös olla vitamiineja ja kivennäisaineita, mutta voi olla, että niissä on myös paljon energiaa, rasvaa ja sokeria. Ehkä näin niin kuin lisättynäkin. Ja silloin niiden, se kokonaishyöty ei ole ehkä niin hyvä kuin vaikka sitten kasvisten, jossa voidaan katsoa, että haitallisia aineita on vähän, mutta hyödyllisiä aineita paljon. No sitten toinen hyvä puoli kasviksissa liittyy tähän aikaisemminkin sivuttuun ja äskenkin sivuttuun keveyteen. Eli kun kasviksissa on paljon vettä, niin ne keventää sitä ruokavaliota. Sitten kun niissä on kuitenkin sitä kuituakin, niin ne auttaa täyttämään vatsaa ihan eri tavalla kuin se, että jois vaikka jotain vettä tai mehua tai jotain, joka täyttää myös vatsaa, mutta joka sitten menee sieltä elimistöstä hujauksessa läpi. Niin se, että kun kasviksissa on sitä kuitua, niin se täyttää sen vatsan ja hidastaa sitä ruoan läpikulkemisen aikaa, jolloin ei tule heti nälkä uudestaan. Ja hidastaa myös ravintoaineiden imeytymistä sitten siellä suolistossa. Se ei nosta esimerkiksi veren, tai se auttaa siihen, että verensokeri ei nouse niin nopeasti. Ja eikä tässä vielä kaikki. Elikkä sitten tämmöinen, mitä mä sanoisin, ehkä tautipainotteisempi näkemys siihen, että miksi kasvikset edistävät terveyttä. Ja tämä on erityisesti sellainen kohta, missä kaikkia mekanismia ei todellakaan vielä tiedetä, että mikä siinä kasviksissa on, mikä niitä hyötyjä aiheuttaa. Mutta siis se tiedetään, että niin kuin väestötutkimuksista, että ne ihmiset, jotka syö runsaasti ja monipuolisesti kasviksia, niin ne ovat yleensä terveempiä. Eli kasvisten syönti pienentää riskiä sairastua. Ja on aika moniakin sairauksia, missä tähän nähdään yhteyttä.
Eli tässä nyt mainittuna esimerkiksi nämä sydän- ja verisuonitaudit tai sen riskitekijät, eli korkea verenpaine ja kolesteroli, eräät syövät, diabetes, lapsilla astma ja allergia. Ja näihin niitä vaikutusmekanismeja voidaan hakea esimerkiksi siitä, osa näistä voidaan hakea siihen, siitä kuidusta esimerkiksi, kuten tässä diabeteksessa, siis aikuistyypin diabeteksessä tarkennuksena, jolloin se verensokeri pysyy tasaisempana pidempään. Mutta sitten on toisaalta ton kasvisten erityyppiset antioksidantit, eli yhdisteet, jotka estävät hapettumista ja soluvaurioita siellä kehossa. Ja esimerkiksi just C-vitamiini on tämän tyyppinen ravintoaine, joka ehkäisee näitä hapettumisreaktioita. Ja tällä sitten saattaa olla yhteyttä just niihin syöpiin tai myös sydän- ja verisuonitauteihin. Eli ne estää tämmöisten vaurioiden syntymistä. No, sitten toisaalta kun nyt tässä on aika ilmeistä, että kasvisten syönti kannattaa ja kasviksia kannattaa syödä monipuolisesti ja paljon, niin ehkä me herää myös kysymys, että onko kasvisruoka sitten aina automaattisesti terveellistä? Ja ei ole. Et ihan mikä tahansa ruoka tai ruokavalio, niin se voi olla terveellistä tai se voi olla epäterveellistä riippuen siitä, miten se koostetaan. Toki siis, jos on samanlainen ruoka, on se ihan mikä tahansa lasagne tai peruna ja joku kastike, niin se, että sinne lisää kasviksia, niin se tekee siitä yleensä aina vähän paremman. Mutta siitäkin huolimatta se, että on vaikka joku kasvisruoka, mutta jos siinä on sitä käytetty vaikkapa paljon juustoa, paljon kermaa, paljon suolaa, niin siinä on myös silloin niin kuin monia tekijöitä, jotka eivät ole terveydelle edullisia. Ja tämä tavallaan kannattaa muistaa, että se kasvisten käyttö siinä ruuassa ei tee niin kuin pelkästään autuaaksi, vaikka se onkin jo tosi hyvä ensimmäinen askel. No, sitten toisaalta aika paljon myös tulee kysymyksiä siitä, että miten sitten vegaaniruokavalio, onko se automaattisesti terveellinen, miten siihen pitäisi suhtautua. Ja vegaaniruokavaliohan on tämmöinen ruokavalio, missä käytetään ainoastaan kasviperäisiä ruokia tai elintarvikkeita. Ja se on ehkä niin kuin erityisesti meidänkin kulttuurissa vähän semmoinen jotenkin tuntuu hankalammalta, koska meillä on aika vahvat tämmöiset niin kuin maatalousjuuret Suomessa ja yleensä ollaan totuttu käyttämään aika paljon lihaa ja maitotuotteita. No ensinnäkin siis se, että tosissaan tämmöisen vegaaniruokavalion niin voi muodostaa tosi hyväksi ja kokonaisvaltaiseksi ja se sopii ihan niin kuin noin käytännössä kaikille ja kaikenikäisille ihmiselle. Mutta samalla vegaaniruokavalio, niin kuin moni muukin ruokavalio, niin sen pystyy myös muodostamaan epäterveellisesti. Ja esimerkiksi tuossa just jostain luin tämmöisen hauskan ajatuksen, että vegaaniruokavalio voi olla myös semmoinen, missä ei ole yhtään kasviksia. Että siinä sitten syödään, en tiedä, vaikkapa sipsejä ja jotain limua, jotka eivät sisällä siis mitään eläinperäistä, mutta ei niissä mitään terveellistäkään ole. Eli yhtä lailla vegaaniruokavalio, niin kuin moni muu, tai niin kuin kaikki muutkin ruokavaliot, ne vaatii sen, että kiinnittää siihen laatuun huomiota, niihin elintarvikkeisiin huomiota. Mutta pääsääntöisesti vegaaniruokavalio, siinä on paljon terveyttä edistäviä ruoka-aineita, niitä kasviksia ja sitten yleensä pähkinöitä, papuja ja
sitten toki myös tämmöistä pehmeää rasvaa, niin siinä on hyvät edellytykset terveelliseen ruokavalioon. No mitä sitten vegaaniruokavaliossa täytyy huomioida? Erityishuomiota pitää kiinnittää siihen, että kasviksista saadaan vain tiettyjä vitamiineja ja kivennäisaineita. Ja B12-vitamiini on semmoinen, mitä ei saada kuin tämmöisistä niin kuin ei-kasviperäisistä raaka-aineista, eli sitä saadaan lihasta ja niin kuin maitotuotteista ja tämän tyyppisistä ravintoaineista tai ruoka-aineista. Ja sen takia, jos olet vegaani, niin silloin sun tarvitsee saada B12-vitamiinipurkista. Ja vegaaneja koskee ihan sama kuin muitakin suomalaisia, eli D-vitamiinia pitäisi syödä myös ihan tämmöisenä vitamiinitablettina, koska täällä on niin pimeitä kuukausia monta, niin silloin sitten D-vitamiinin saanti on niukkaa. No sitten on muutamia muita ravintoaineita myös, joiden riittävään saantiin tulee kiinnittää huomiota. Ja nämä on taas semmoisia ravintoaineita, jotka on, niin kuin, joita yleensä saadaan meidän kulttuurissa eläinperäisistä lähteistä. Ja ne on tämmöisiä aineita kuin seleeni, kalsium, jodi, rauta ja sinkki, joiden saantiin sitten pitää kiinnittää erityistä huomiota. No, sitten kun ollaan käyty näitä kasvisten terveellisiä vaikutuksia läpi, niin käännytään sitten niin kuin aivan päinvastaiseen tilanteeseen. Eli pohditaan, että minkälaisia tämmöisiä niin kuin vaarallisuusesteitä kasviksissa voi potentiaalisesti olla. Onko joku syy tai joku vaara, minkä takia kasvikset kannattaisi jättää syömättä? No potentiaalisia uhkia on olemassa muutamia. Voi olla, että on jotain tämän listan ulkopuolelta, mutta nämä mä keksin silleen niin kuin hetken asiaa pohdittua, niin mitkä voi olla semmoisia, että kannattaa niin kuin pohtia tai ottaa huomioon. Mutta sitten toisaalta yleensä kasvisten syönnissä hyödyt ylittää aina haitat. Ja silloin tämä on se niin kuin nyrkkisääntö näihin tavallaan äskeisiin uhkiinkin, että vaikka tämmöisiä uhkia olisi olemassa, niin silti ne hyödyt on niin paljon suuremmat, että kasviksia ei näiden uhkien takia kannata jättää syömättä. Mutta mennään näihin uhkiin vähän tarkemmin. Minkälaisia nämä uhat ovat ja miten niitä voi sitten niin kuin minimoida. Ruokamyrkytysriski. No siis käytännössä ensinnäkin kaikissa elintarvikkeissa on olemassa ruokamyrkytysriski. Ja toisissa se on suurempi ja toisissa se on pienempi. Ja kasviksissa on joitain tämmöisiä huomioitavia riskejä. No ensinnäkin niin, että kasvisten ruokamyrkytysriskiä voi parhaiten minimoida sillä, että pesee kasvikset. Se auttaa jo tosi pitkälle. Ja tarvittaessa myös esimerkiksi halutessaan kuori ulkomaiset kasvikset. Sitten tämmöisiä, mistä on ihan niin kuin annettu koko väestölle suosituksia, niin on tämmöiset kuin, että ulkomaiset pakastemarjat keitettäisiin. Eli niissä on havaittu muun muassa norovirus, tämmöisiä ruokamyrkytysriskejä, ja se pystytään hoitamaan ihan sillä, että näitä pakastemarjoja keitetään. Kotimaisissa marjoissa näitä ei niin kuin siinä määrin ole on, niin kuin havaittu, että näitä voitaisiin, niin kuin, tai että näistä olisi annettu mitään tämmöistä niin kuin suositusta. No sitten samaten punajuuresta on olemassa suositus. Eli suositellaan, että punajuuri kypsennettäisiin aina ennen käyttöä. Ja sitten kypsennettynä niin punajuuri on oikein mainio ruoka.
Ja sitten on vielä pakastekasvikset. Ja tämä suositus ei koske koko väestöä. Eli tämä on vain näille tietyille väestönosille, joilla on jollain tavalla heikompi ehkä immuniteetti tai joku muu tilanne, jolloin tämä ruokamyrkytysriski kasvaa. Ja tämmöiset ovat siis niin kuin vanhukset, henkilöt, joilla on heikentynyt vastustuskyky, esimerkiksi syöpähoitoja, ja sitten raskaana olevat, joilla riski keskenmenoon kasvaa. Ja tämä suositus koskee siis pakastekasviksia, eli suositellaan kiehauttamaan nopeasti pakastekasvikset, jolloin sitten päästään tästä riskistä. Tässä kohtaa se on siis listeria, joka voi aiheuttaa sitten ruokamyrkytyksen. Nitraatti. Nitraatti on aine tai ainesosa, joka löytyy ihan luontaisesti kasviksista. Ja sitä on kasviksissa eri verran. Ja toisaalta nitraatti on myös sellainen ainesosa, mitä käytetään säilöntäaineena, eli parantaa elintarvikkeiden säilyvyyttä. No tällä luonnolla, koska keskustellaan kasviksista, niin pysytään tämän nitraatin osalta ainoastaan näissä kasvisten nitraatissa. Mutta siis nitraatista on myös annettu tämmöinen suositus, ja se ei koske koko väestöä, vaan se koskee ainoastaan imeväisikäisiä. Ja tämä suositus koskee sitä, että tosissaan, koska runsas nitraatin saanti voi heikentää hapen kuljetusta näillä imeväisikäisillä, ja voi heikentää siis hapen saantia, niin tämmöiset kasvikset, jotka sisältää potentiaalisesti paljon nitraattia, kuten pinaatit, nokkonen, punajuuri, salaatit, kaalit ja yrtit, niin näitä tulisi välttää kokonaan sen imeväisajan. Ja toki tämä nitraatti, niin se, kun muut väestöryhmät syö näitä pinaattia, nokkosta, punajuurta, kaaleja, niin ne toki saa sen nitraatin myös, mutta silloin niin kun keho ja kehon hapenkuljetus on jo niin paljon kehittyneempää, että sitä riskiä ei ole. Eli muille näitä vastaavia rajoituksia ei ole olemassa, ja sitä riskiä niin kun saada liikaa nitraattia, niin se on todella, todella minimaalinen. No sitten yksi pelottava tai yksi tämmöinen uhka saattaa olla kasvinsuojeluaineet. Eli kasvisten viljelyssä käytetään kasvinsuojeluaineita, niitä kasveja suojelemaan, kuten sanakin jo kertoo. Eli kasvikset on kyllä hyvin potentiaalisia kasviksissa on hyvin potentiaalisesti kasvinsuojeluainejäämiä. Mutta se, mikä on helpottavaa, on, että määrät on hyvin pieniä. Käytännössä siis riskiä ei ole. Ja tämä johtuu myös siitä, että niin kuin EU:ssa on tosi tarkat säädökset sille, että kuinka paljon ja mihin kasviksiin mitäkin kasvinsuojeluainetta saa käyttää. Jos tämä kuitenkin niin kuin pelottaa tai jos haluaa välttää näitä niin kuin pieniäkin jäämiä, niin helpoin tapa on se, että syö toki kasviksia monipuolisesti, mutta sitten ehkä tämmöinen paras käytännön vinkki on se, että pesee ja tarvittaessa kuorii kasvikset. Eli niillä tämmöisillä pienillä toimenpiteillä, kun että pesee sen kasviksen pinnan, niin sillä saa niitä jäämiä poistettua jo tosi paljon. Sitten sitä on myös tutkittu, että miten erilaisissa Suomessa olevissa elintarvikkeissa on näitä kasvinsuojeluainejäämiä. Tulos oli sen tyyppinen, että Suomessa niitä suomalaisissa tavallisissa kasviksissa niitä jäämiä on hyvin vähän. Suomalaisissa luomutuotteissa niitä jäämiä ei löytynyt ollenkaan, ja myös Euroopasta tulleissa luomukasveissa niitä jäämiä oli hyvin minimaalisesti.
Sitten myös näissä muissa niin kuin Euroopassa tulleissa kasviksissa niin jäämien pitoisuudet oli tosi pieniä. Käytännössä niin kuin ainoa tämmöinen pieni riski, joka taas koskee näitä pieniä ihmisiä, eli alle 3-vuotiaita, niin niille riski liittyy näihin Euroopan ulkopuolelta tuleviin kasviksiin, missä säädökset on ehkä erilaiset ja ehkä löysemmät kuin mitä sitten niin kuin Euroopan sisällä. Eli niille näille alle 3-vuotiaille, jos he syövät tosi, tosi paljon tämmöisiä Euroopan ulkopuolelta tulleita kasviksia, niin siellä on jonkinasteisia kasvinsuojeluainejäämien riskiä. Mutta siis tosissaan puhutaan edelleenkin aika tämmöisestä niin kuin pienestä ja hypoteettisesta riskistä. Aika usein me syödään kuitenkin kotimaisia kasviksia tai Euroopan alueelta tulleita kasviksia. Ja näissä sitä riskiä ei käytännössä ole. Jahan, sitten mennäänkin jo yhteenvetoon. Ja tähän on oikeastaan niin kuin muutamaan lauseeseen koottu niin kuin tavallaan se, että niin kuin miksi ovat hyödyllisiä, mutta erityisesti, että miten kasvikset ovat hyödyllisiä. Miten käytettynä ne ovat hyödyllisiä. Ja se, että kasvisten syönnissä tärkeintä on tämä niin kuin monipuolinen ja runsas kokonaisuus. Ja toisaalta se on sen takia, että saadaan just monipuolisesti näitä erilaisia hyviä ravintoaineita sieltä kasviksista, eli vitamiinia, kivennäisaineita, fytokemikaaleja, kuituja. Mutta sitten toisaalta, kun äsken käytiin noita riskejä tuossa, potentiaalisia riskejä läpi, niin se, että mitä monipuolisemmin erilaisia kasviksia syö, niin sitä pienempiä ne riskit silloin mistään yksittäisestä kasviksesta on. Eli tämä samalla aikaa monipuolinen kasvisten syönti se sekä lisää niitä hyviä tai näitä kasvisten etuja ja sitten vähentää riskejä. Ja toisaalta tämä sama monipuolisuus myös liittyy siihen kasvisten käyttötapaan, mistä oli enemmän siinä ensimmäisessä luennossa. Eli se, että ei ole mitään niin kuin semmoista tarvetta ajatella, että kaikki kasvikset pitäisi syödä tuoreina. Toki ne tuoreet kasvikset on hyviä ja satokauden kasviksia kannattaakin usein niin kuin herkutella tuoreina, mutta ihan yhtä hyviä ovat ne sekä pakastekasvikset että sitten kypsennetyt kasvikset. Se, että niitä syö monipuolisesti, niin sillä yleensä parantaa niitä mahdollisuuksia, että erityyppisiä ravintoaineita vapautuu sieltä kasviksista. Sitten tässä huomasin juuri, että tuli kysymys, eli miten perunan suhde kasviksiin, onko terveyshyötyjä? Mä siinä ihan ensimmäisessä diassa, olikohan ensimmäinen, oli tosissaan perunakin pistetty tänne muiden kasvisten joukkoon. Ja perunassa kyllä niin kuin on, mä en tiedä, voidaanko sanoa niin kuin terveyshyötyjä, mutta se on ehdottoman niin kuin hyvä syötävä. Ihan sen takia, että siellä on yleensä C-vitamiinia jonkin verran, ja itse asiassa suomalaisilla peruna on ihan kohtalaisen hyvä C-vitamiinin lähde. Ja sitten taas toisaalta, että peruna on myös niin kuin erinomainen hiilihydraattien lähde. Eli se on kyllä, niin kuin, vaikka se on ehkä niin kuin, se ei ole niin kevyt kuin vaikka näitä kurkkuja tai muihin kasviksiin verrattuna, koska siellä on sitten enemmän näitä niin kuin hiilihydraatteja, niin se on toisaalta oikein hyvin tämmöinen niin kuin vatsaa täyttävä ja nälkää pitävä kasvis. Että sinänsä voi niin kuin tosi hyvillä mielin suositella perunaa. Sitten toki tässä on vielä erikseen, jos mennään näiden terveyshyötyjen ulkopuolelle, niin on olemassa nämä ympäristöhyödyt. Eli kuitenkin perunan kohdalla puhutaan usein kotimaisesta tuotteesta, lähellä tuotetusta tuotteesta. Ja sitten verrattuna vaikkapa riisiin tai muihin tämmöisiin lisäkkeisiin, niin se on kyllä varsin niin kuin ekologinen valinta myös.
Ja sitä en vielä miettimään, että ehkä perunan kohdalta, perunankin kohdalla, ja kuten tähän äskeiseen aiheeseen liipaten, niin kasvisten kohdalla yleensäkin se monipuolisuus, että ei perunallakaan voi korvata kaikkia kasviksia, mutta siinä kasvisten joukossa se on oikein hyvä ja mallikelpoinen syötävä. Sitten oli vielä tämä yksi pointti, että sinänsä se, että puhutaan niin kuin kasvisruoan syömisestä, niin sillä ei vielä yksin tiedä, että onko ruoka tai edes elintarvike, niin onko se terveellinen vai epäterveellinen. Eli yleensä ne valitut raaka-aineet siinä kasviksen ympärillä ratkaisevat. Ja tietysti myös se, että onko siinä ruoassa kuinka paljon sitä kasvista. Että jos se kasvis on ihan pienessä osassa, niin silloin sen terveyshyödytkin on pienempiä. Eli se kokonaisuus niissä ruuissa ratkaisee ja kasvisten lisäksi muut elintarvikkeet. Ja sitten jos kasvisten syöminen tuntuu hankalalta ja mun motivointipuhe ei vielä niin kuin yksinään tuntunut riittävän, niin voi miettiä sillä lailla, että lähtee aika pienin askelin liikkeelle. Eli se, että ottaisi jonkun kasviksen lisää siihen omiin päivärutiineihinsa, semmoisen ehdottomasti, joka maistuu hyvältä. Ei kannata lähteä sillä mielellä, että onkohan joku, joka olisi kaikista terveellisin, vaan semmoinen, mikä tuntuu itselle hyvältä. Ja sitten ehkä pikkuhiljaa rohkenee maistamaan jotain muitakin kasviksia. Ja sillä tavalla se repertuaari pikkuhiljaa sitten laajenee. Sitten ollaan aika hyvällä mallilla, jos kaikkiin päivän aterioihin onnistuu lisäämään myös jonkun kasviksen mukaan. No, tosissaan tämän luennon jälkeen niin tämä mun esitys tulee tuonne verkkoluentosivuille, eli sydän.fi/verkkoluennot. Eli sieltä voi myös myöhemmin katsoa tämän esityksen. Ja sieltä löytyy myös tämä edellinen esitys, Innostu kasviksista 1, jossa oltiin sitten enemmän vielä tässä niin kuin käytännössä, että miten niitä kasviksia onnistuisi käytännössä lisäämään siihen ruokavalionsa ja miten niitä kasviksia voi eri tavalla käyttää. Ja sitten sydän.fi:stä löytyy myös tämmöinen kirjoitus kuin teemana kasvikset, missä on monipuolisesti sitten kasviksista asiaa ja toisaalta myös niitä reseptivinkkejä. No sitten on meidän sivuista vielä sydänmerkki.fi, mistä löytyy tosi paljon reseptiikkaa. Ja osa niistä on kasvisreseptejä, mutta ei läheskään kaikki. Niissä on monessa käytetty myös esimerkiksi lihaa, mutta niissä pointtina on se, että niissä pyritään käyttämään myös monipuolisesti kasviksia. Eli tuodaan niihin semmoisiin tavallisiin ruokiin, missä ei välttämättä ole totuttu, niin kuin totuttu näkemään tai syömään kasviksia, niin tuodaan niihin pieni ripaus niitä kasviksia, jolloin se myös ne makuaistit tottuu siihen, että niitä kasviksia on lisätty sinne ruokaan. Toisaalta sydänmerkki.fi:stä löytyy myös näitä teematietoja. No, sitten tässä oli mun luentokokonaisuus tällä kertaa. Ja jos nyt on kysymyksiä, niin mielelläni vastaan niihin. Ja toki jälkeenpäin myös, jos kysymyksiä herää näihin kasviksiin liittyen, niin mielelläni otan kysymyksiä vastaan, eli esimerkiksi sähköpostin kautta voi lähestyä anna.kara@sydanliitto.fi. Mutta meillä on tässä hyvin aikaa vielä odotella hetki, että jos lisää kysymyksiä tulee, niin esittäkää ehdottomasti niitä.
Eli täällä oli kysymys, että miten avokadon päivittäinen käyttö. Voin vastata tälle ärsyttävästi, että kaikkihan riippuu tietenkin kokonaisuudesta. Mutta se, että niin kun pistää vaikkapa avokadoa leivän päälle makua tuomaan ja vaikka tekisi sen päivittäin, niin en näe siinä sinänsä niin kun mitään haittaa. Että avokado on tosi hyvä kasvis. Siinä on hyvä pehmeä rasvahappokoostumus, että sinänsä voin kyllä suositella. Ja toki kannattaa ehkä sitten huomioida se, että kun siinä on jonkin verran sitä rasvaa, että pystyykö vaikka jättämään sitten jotain niin kuin kovempia rasvoja lähteitä sitten pois, tai käyttämään vaikka vähän vähemmän levitettä, tai näin, että pystyykö sitä niin kuin jopa kompensoimaan rasvan laatua ja rasvan määrää. Tosissaan, niin tietysti myös, että mistä näkökulmasta avokadon käyttöä miettii, että oliko ajatus just se, että se on niin kuin, onko se liian jotenkin raskas, syötävä, raskas kasvis. On ihan totta, että siinä on vähän enemmän energiaa kuin sitten taas näistä kaikista kevyimmissä kasviksissa, mutta se ei nyt sinänsä ole este. Ja toki tähän taas pätee se sama kehotus, että kasviksia kannattaa syödä monipuolisesti päivittäin, ja avokado voi hyvin olla just niistä. Sitten jos tuntuu, että muita kysymyksiä ei ainakaan tähän hätään tule, niin sitten me lopetetaan tämän iltainen webinaari. Ja tosissaan, kuten sanoin, niin myöhemmin voi ottaa yhteyttä, jos kysymyksiä herää. Ja mä haluan kiittää puolestani teitä. Kiva, kun olitte linjoilla, ja toivottavasti saitte jotain uusia ajatuksia tästä luennosta ja innostuitte syömään lisää kasviksia. Mukavaa illan jatkoa. Moikka!